No niin, siellä oli tuhon naula. Joku on repinyt täältä mikserista taas kiinni. No niin, tää on justiin tällaista hommaa täällä. Yritetään saada paperat soittamaan täältä. Mites tuota niin? Nyt saatiin kytkettä. Täällä on vaan tämmöstä hässäkkää tää lähetyksen aloittaminen. Ja hetki, mitäs peiveli hetki? Mä luulin, että te tota niin, soititte mun lompakoista. P.A. Saaks soittamaan sun popedaa? Se lähtee täältä ihan hyvää. Okei, noni. Laitetaan popedaa sitten. Terveiset! Terveistä. Terveisiä Ranskaa. Tai sitten ei lähde. Ne lähti hirveetään playbackinä, koska ei niin saatana lämmissä. Ne soitti mun lampakoista.